Mikä on meille aina ollut tärkeä asia, että meillä on joku sellainen juttu, minkä kanssa me tehdään duunia, mikä potentiaalisesti auttaa paljon muita ihmisiä. Ja mikä potentiaalisesti voi omalla tavallaan muuttaa maailmaa, muuttaa käytäntöä, muuttaa hoitoa ja muuta. Eli saada paljon hyvää aikaiseksi. No se lähti siitä, että yksi perustajista on itse diabetikko ja oli tavallaan niin kuin käyttänyt näitä perinteisiä verensokerimittarikittejä koko elämänsä käytännössä ja oli aika turhautunut siihen, että nämä sun näitä erilliset neulalaitetta ja kaiken maailman liuskapurkkeja ja mittaria ja kauhean hässäkkä ja ne usein tippuu niin kuin nytkin. Ja meillä on niin kuin pari kertaa ollut tätä konkurssi hyvin lähellä ja ne on ollut tosi opettavaisia hetkiä. Meillä oli käytännössä 2 viikkoa elinaikaa. Me todettiin hallituksen kanssa, että nyt on firma tiukoilla. Että siinä vaiheessa nimitettiin mut toimitusjohtajaksi ja annettiin mulle se tehtävä, että sulla on 2 viikkoa aikaa hankkia lisärahoitusta yhtiölle. Muuten homma siinä. Ja siitä lähti sit aika niinku hikiset 2 viikkoa. Että hirveästi ei nukuttu. Ja homma onnistui. Me saatiin lisää rahoitusta ja lopulta sitten siitä lähtenyt niin kuin tällainen rahoituskierros, joka closasi, eli saatiin maaliin sit noin 8-9 kuukautta sen jälkeen kokonaisuudessaan, niin se oli sitten 8 miljoonaa euroa rahoitusta yhtiölle, jolla lähdettiin sitten kasvattaa yhtiötä. Haluan auttaa muita ihmisiä, että se on mulle itselle niin kuin äärimmäisen tärkeä motivaattori, että mä haluan todella tehdä elämälläni jotain sellaista, millä on merkitystä. Ja mä toivon, että tässä kohtaa mä pystyn niin kuin vaikuttamaan asioihin positiivisella tavalla. Moi, mä oon Kristian Ranta, Mendor Oy:n toimitusjohtaja ja yksi perustajan jäsen. Ja Mendor Oy on kehittänyt ja kaupallistaa uuden tyyppistä verensokerimittaria kansainväliselle diabeteksen markkinoille, eli kaikille diabetikoille ympäri maailmaa. Tämän lisäksi meillä on myös tällainen internetin kautta käytettävä pilvipalveluohjelmisto nimeltään Balance, joka auttaa terveydenhuollon henkilökuntaa ja potilaita paremmin hoitamaan diabetestään ympäri maailmaa.